Pörölömpsis kaikille! Täällä sitä ollaan. Morjesta vaan kaikille. Ollaan vesillä heilumassa ja nyt olisi tarkoitus tällä videolla käydä läpi vähän sitä, miten tällaista kesäisestä olosuhteesta vedenlämmö parikymmentä astetta, lämmin tuuli hellii ja eletään heinäkuuta. Niin mistä lähtee Kalle etsimään kaloja? Et minkälaiset on paikat, et mitä sä niin kuin yleensä tällaisena kesäpäivänä, A, mitä lajeja sä yrität tavoittaa ja B, minkälaista paikoista sä lähdet niitä etsiä? C, vielä kaiken lisäksi, että minkälaisilla välineillä ja tekniikoilla? No kyllä se kaikki lähtee oikeastaan siitä varsinkin tässä, että jos meillä ei ole maksimaalista elektroniikkaa käytössä ja keskitytään tämmöiseen peruskalastamiseen, niin pyritään kalastamaan tosi matalista alueista. Matalien kalastus on sikäli niin kuin tehokkaampaa, kun me pystytään kalastamaan isoja alueita sokkona pitkäheittoisilla vieheillä ja myös kaikki tämä muu tuulen vaikutukset, sääolosuhteet pystytään huomattavasti helpommin matalasta niin kuin vaistoilla peloa. Mikä on niitä elementtejä, jos lähdetään? Sä mainitsit nyt ekana ton tuulen. Tuulihan on nyt monta kertaa kalastuksessa, on sitten laji kuin laji, niin tuulella on aika iso merkitys. Onko sulla lähtökohta se, että miten sä tuuleen suhtautuvia paikkoja haet? No kyllä lämpöisen veden aikana yleensä kalastus pyritään keskittämään. Toki aina testaillaan myös tuulen yläpuolisia alueita, mutta yleensä ottaen kala on aina aktiivisempaa tuulen alapuolella. Lähtökohtaisesti semmoisia hyviä ohjesääntöjä, että kun sulla on itse mukava kalastaa tuulen alapuolella, niin silloin aina tuulen alle. Pitää muistaa sitten, kun vähän nousee kovemmat tuulet, turvallisuustekijät, että varsinkin jos kalastetaan kivikoissa ja muissa, niin siellä pitää olla varovainen. Mutta yleensä aina tuulen alta ja sitten taas kylmän veden aikaan se voi kääntyä just päinvastoin, niin sitten kalastetaankin tuulen yläpuolelta ja haetaan semmoisia suojaisempia sopukoita, missä kala on sitä aktiivisempaa. Tuulen merkitys on tietysti suuri myös siinä täykukalan liikkeessä, että se myös kuljettaa sitä ruokakaloa ja ei ole kala niin arkaa. Se päästää kalastamaan kirkkaissakin vesissä meistä paljon tehokkaammin, se ei pelkää lähellekään niin paljon veneitä ja muita asioita. Siinä oikeastaan ne tuulen perusasiat. Ja sitten kun puhutaan matalasta, niin matalahan voi tarkoittaa monta asioita. Matalia kaisalolahtia, matalia kivikoita, matalia saarten reunoja. Minkä tyyppinen matala on sitten se, mitä sä haet itse? Se riippuu paljon siitä vesistöstä, että minkä tyyppistä matalaa kalastetaan. Mutta pääosin siellä matalassa on aina joku struktuuri. Joko pohjakasvillisuus, kivikko, taikka sitten ihan puhtaasti voi olla myös ihan puhdas rantareuna, mihinkä vaan käy sopiva tuuli. Eli se ei aina tarvi olla mikään ulkokivikko, pinnan päällä oleva kivikko. Se voi olla ahvenvitoa, mikä kasvaa monissa vesistöissä ihan 3-4 metriin. Ja se voi olla ihan normaali kaislikon reuna, mihin vaan sopiva tuuli ja sinne on sattunut olemaan hyvin täykukalaa, mihin ahven on tullut syönnöstään. Se voi olla lumpeikko, mutta yleisimmät on ehkä nämä tietyn tyyppiset kivikot. Ja se matalan kalastus ei tarkoita välttämättä sitä, että me hakeudutaan mihinkään äärettömän syvälle oleviin rantalahtiin, vaan ne matalan parhaat paikat voi olla vähän lähempänä sitä syvääkin vettä, mutta siinä se kala on sitten ängennyt itsensä sinne ihan matalaa. Onko sä huomannut vuorokauden aikavaihteluita siinä, että miten kirkkaissa vesissä itse on huomattu se, että kala kyllä on niissä matalissa mieluummin silloin, kun sitä valoa on vähemmän, et tummina päivinä tai sitten niin kuin aamuvarhain ilta myöhällä? No onhan niillä varmasti merkitystä varsinkin kirkkaissa vesissä, mutta kirkkaisen vesissä sitten niin kuin puhdas kivikkokalastus on nimenomaan niin, että se hakeutuu vähän tummempana päivänä, niin kuin sä saat paremmin niistä kalaa, mutta ne voi olla tiputtautunut siihen penkan sivuun. Kirkkaana päivinä taas kannattaa sitten hakea enemmän niiden kasvustoisten seasta, oikein sankoistakin ahvenvidoista. Joo. Niin ne voi olla ihan siellä keskellä vitaa, kun sieltä ensimmäisen hyvän ahvenen saa ottoon, silloin kun siellä ei ole vita kiinni vieheessä, niin siitä voi hetken aikaa tulla lujoakin kaloa. Ja sitten sama varmaan pätee muihinkin kasvustoihin, jos löytyy semmoisia alueita. Kyllä. Ja mitä kirkkaampi vesi ja mitä kirkkaampi keli, niin sitä sisemmänä sitä kasvustoa pitää kalastaa. Että tosi harvoin saadaan niin kuin niistä
niin kuin ulkoreunoista, niistä kasvustoista, että se on tietysti vähän erityyppistä kalastusta, kun kalastetaan kasvuston sijasta, mutta siihenkin löytyy nykypäivänä hyviä vieheitä, mitkä siellä aika hyvin tulee. Kyllä, kyllä. Tulee siellä kasvuston seassa. Mitäs sä lähdet tekemään ennakkotyötä? Et kun lähdet vesille, sä kierrät paljon uusia järviä vuositasolla, niin mikä sulla on semmoinen, käytätkö sä kotona? Totta kai kartta ohjelmia jonkun verran, mutta mitä muuta asioita sä selvität? No kyllä sillä lailla, kun lähdetään uusia vesistöjä tutkimaan, niin se ennakkotyö on tosi tärkeä. Se antaa paljon siihen, niin kuin sanotaan, säästöjä aikaa sitten, kun sä hyppäät sinne niin sanotusti kohteeseen. Karttaselaimia käytetään paljon, sieltä kannattaa käyttää sekä pohjakarttaa ja sitten myös sitä ilmakuvia kannattaa tutkia. Niistä näkee tosi helposti kivikot, matalikot, veden värin. Sitten näkee myös kasvustoalueita ja tietysti kannattaa selvittää, että onko se kirkasvetinen vesistö vai tämmöinen rehevämpi, tummanvetinen, samivetinen vesistö, mitä lähdetään haarukoitteen. Ja sitten ainakin itsellä on semmoinen perusajatus siitä, että jos on hirveän rehevä vesistö, jos on rehevä tai karu vesistö, niin yleensä on rehevä vesistö, niin silloin ne pienetkin kivikot ja kovat alueet monesti kerää sitä kalaa. Joo. Hyvin, ja sitten taas kun ollaan äärikaruissa vesissä, niin sitten juuri joku pienikin vitapuska, joku sammalpeti, mikä on poikkeava sitä kadusta kivikosta, niin on monesti semmoinen, mikä kerää sitä kalaa. Tuo sammalpeti on muuten hyvä, koska siis siihen ei moni kiinnitä huomiota, kun sitä et näe millään luotaimilla, sitä ei näe millään härveleillä. Sen näkee vasta siinä vaiheessa, kun ottaa rouhaseen viehe pohjaa ja tuleeko se, että sellaista nyheröä on mukana sitten. Just näin, ja se on yksi tärkeimmistä asioista juuri, että voi olla ihan samantyyppisen näköinen kivikko esimerkiksi, ja toinen on täysin karu, missä ei tule sitä sammalta jääkoukkuun, ja sitten toisessa on sitä pohjaa. Hirveä ero. Niin se pehmentää ja varmaan pikkusen, siinä on hieno masua siihen sammalpetiin. Niin. Ja mä luulen, että toinen asia, mikä siinä on, niin se kala pystyy olemaan piilossa. Kyllä. Se on tummempi selkeästi Kyllä. se pohja. Että. Ja uskon, että myös se tietyn tyyppinen sammal, se kerää myös sitä tietyn tyyppistä täkyä. Parhaan sen hetken alueen, missä on optimiolosuhde ja missä on paras tankata, niin sinne se menee se ahve. Onko sä koskaan kiinnittänyt huomiota kirkkaassa vesissä valosuunnalla? Et me ollaan huomattu aika paljon se, että se ei tykkää ihan niinku suorasta valosta. Se on arka veneelle, että niinku ne paikat, missä se pääsee vähän varjoon, isoja kiviä tai karikoiden taakse, niin Juu. saattaa löytyä paremmin sieltä varjosta sitä kalaa. Juu. Ja yleensä kivikkokalastuksessa on tärkeää, että siinä on varsinkin kirkkaassa vesissä selkeitä varjokiviä. Eli kunnon moukareita se, ja kirkkaissa vesissä monesti semmoinen niin kuin nollavesi. Puhutaan siitä, että kalastetaan matalasta niin kuin näitä, missä on ihan nollavedestä siihen puoleen metriin, ne ei kirkkaissa vesissä ole parhaimmillaan. Et silloin se matala kirkkaissa vesissä voi olla hyvinkin, että siinä on 3 metrin kivikko ja siinä on muutamia isoja varjokiviä, mitä ne pystyy kiappuun sitten sen valo-olosuhteen mukaan. Juu. Ja siihen, kun saadaan vielä pikkusen vitoa joukkoon, niin aina homma paranee. Se saa vähän suojaa sieltä Kyllä. eri lailla. No niin, ruvetaan käymään pikkusen läpi tässä karttaselaimen avulla, minkä tyyppistä paikoista ahventa sitten matalasta olisi hyvä lähteä kattoon. Näissä kannattaa toki olla aina semmoinen avoin ja testailla. Muutama heitto aina sinne tänne, kun vähänkin siltä haisee, varsinkin kun kalastetaan sitä kasvuston seasta. Mutta tosiaan kun puhutaan matalan kalastuksesta, niin se ei missään nimessä tarkoita sitä, että mentäisi johonkin matalaan lahteen, lahden pohjukoihin tänne pyöriin, missä on metri vettä, vaan me voidaan hakea se täältä, se matalan paikka täältä ihan syvän veden ääreltä olevia kivikoita. Kaikki saaren kärjet, mihinkä käy tuuli. Esimerkiksi tässä on saaren kärki, mihinkä käy nätisti tuuli. Ja tässä on hyvä tämmöinen kivikko, mikä tulee suhteellisen lähelle tätä ulkoreunaa. Ja nyt kun te menette kalastamaan näitä matalan kivikoita, niin suosittele heittämään ihan sinne kivien väliinkin niitä vieheitä, jos siellä vähäkään vettä on, ja se vesimäärä ei tosiaan tarvitse olla tässä kalastusmuodossa kuin ihan se 10-15 senttiä, mihinkä se viehe tippuu, ja siellä on kivenkoloja, mihinkä isokki ahvenet pääsee sijoittautumaan.
Mutta kaikki tämän tyyppiset kivikot saarenkärjissä, vähän sisemmällä, mikä tulee tänne lähelle ulkoreunaa, eli ajatellaan, että tämä on 1,5 tai 3 metrin käyrä, niin nämä kivikot varsinkin, mikä sijoittautuu tänne lähemmäs tätä ulkoreunaa. Sitten taas, jos se kivikko on täällä hirveän sisässä, esimerkiksi, että se on niin kuin ihan täällä matalan sisällä, niin nämä harvemmin on niin hyviä ahvenpaikkoja. Eli mitä lähempänä sitä ulkoreunaa se kivikko on, niin sitä todennäköisemmin siitä kalan saa. Ja sitten kaikki nämä tämmöiset kaislikko, lumme ja ihan ahvenviitapaikat, ne on melkein löydettävä ihan niin kuin kalastamalla ja veneellä kulkemalla, että missä siellä vita on. Ilmakuvia pystytte pikkusen hyödyntämään. Eli tosiaan tässä karttaselaimessa on tämä peruspohjakäyrästö, mitä pystytään hyödyntämään. Täältä nähdään hyvin nämä kivet, nähdään syvyyskäyrät. Ja sitten toinen vaihtoehto on käyttää tätä ilmakuvaa, eli painetaan 3 lehteä tuolta. Ja naps, täällä on ilmakuva, kuvavalikko. Tämän ilmakuvan etu on tosiaan se, että täällä nähdään nämä kivet täällä rannoissa, nähdään varjostumia, matalia kohtia, veden värejä ja pystytään muutenkin lukemaan paljon asioita, mitä pystytään sitten hyödyntämään kalastuksessa. Myös rantakalastuksessa pystytään vähän tutkimaan, että onko siinä esimerkiksi saaressa tai rannassa hirveästi mökkejä, että onko se yleensä semmoinen paikka, mitä voidaan mennä fiksusti kalastamaan, ettei häiritä kenenkään rantarauhaa. Eli kaksi oikeastaan ominaisuutta, syvyyskartta kakkosta ja sitten ilmakuvaa, niitä pystytään vertailemaan hyvin. On myös muita palveluita hyviä, on Google Maps, mitä itse käytän paljon ilmakuvapuolella. Niitä vertailemalla pystyy sitten päättelemään aika hyvin näitä vesistön ominaisuuksia. Sitten on myös tämmöiset on hyviä paikkoja, jos keskellä selkää on tämmöisiä matalikoita, missä on kiviä piirretty muutama, ja vaikka siinä ei olisikaan kiviä ja siinä on piirretty vaan matalikko, niin se kannattaa aina käydä katsomassa, että onko siinä mahdollisesti kasvustoa. Jos se on savipohjainen paikka, niin siinä voi hyvin olla ahvenvitaa tai jotain muuta heinää pohjassa, ja jos se on taas kivipohjainen, niin silloin ne kannattaa aina heittää, vaikka siinä ei missään, jos pintaan tulisikaan kiviä. Jos siinä on vaan vähän vettä ja vähän isompia kiviä, niin ne on aina potentiaalisia kalapaikkoja. Ja muita oikeastaan semmoisia peruslähtökohtia näissä ei ole. Se pitää muistaa, että vesistöissä on pieni prosentti vaan merkattuja paikkoja, varsinkin nämä kaikki rantareunat, kun te lähdette näitä kulkeen. Siellä on hyviä piilokiviä, kivikoita, vitapuskia ja aina parempia paikkoja ne on semmoiset, mitä ei kartasta löydy. Eli perusidea tuulen puolella aina, kun siellä on mukava kalastaa, matalat kivikot, ahvenvitalikot, ihan perus kaisareunat, lumpeikot, kaikki on potentiaalisia ahvenpaikkoja, kun vaan päivä natsaa kohdalleen, että se ahven semmoisessa paikassa viettää aikaa. Näillä eväillä. No siinä oli melkoisen kattava pläjäys ahven asiaa, mutta miten tämä ahvenen rakas sukulainen piikkiselkä, Kuhuveltsoni. Kuhuveltsoni on oma juttuunsa sitten, että varsinkin täällä lämpöisen veden aikaan, kun pintavedet rupeaa lämpiä ja mennään heinäkuuta, niin tosi monissa vesistöissä, varsinkin missä se pääprofiili on savipohja. Joo. Niin se tuppaa aika helposti nouseen pikkusen väliveteen, taikka jopa ihan illalla pintaan,
ja pintautuukin monesti illalla. Ja tämä on sitä niin kuin vetouistelijan semmoista niin sanottu kulta-aikaa. No juurikin. Mutta tällä kun ollaan päiväjutuilla, niin varsinkin jos tuo rantavesi lämpiää entisestään, eli se lämpiää, periaatteessa ajatellaan monesti, että kun tulee hirveä hellejakso, että monesti kaikki sanoo aina, että kala menee varmaan syvään, kun on näin kuuma. Mutta kuha käyttäytyy juurikin päinvastoin, että joko se nousee tuohon ihan kalvolle, missä on se kaikista lämpöisin vesi, tai sitten pakkaa tuonne tosi matalaan, ihan sinne metrin, kahden metrin vesialueelle, mistä se on äärettömän hyvin vielä saavutettavissa sitten myös heittokalastamalla. Kyllä mä tiedän näitä juttuja, kun moni on ihmetellyt, että millä ihmeellä mä sain tästä meidän mökkirannasta kuhan lipalla. Niin se ei ole mitenkään poikkeuksellista itse asiassa, vaan se on niin kuin toistuvaakin, kun löytää ne paikat vaan missä ne on. Se on juurikin näin. Eli siihen ehkä tehokkain systeemi on, jos ei ole minkäänmoisia luotaimia ja lähtee, niin ilman muuta vetouistelu. Ja sitten kun päästään niin kuin jyvälle, minkä tyyppisissä paikoissa se on, niin sitten toki heittämälläkin. Sitten jos me lähdetään taas, on tämmöisiä karumpia vesiä, missä on pääprofiileita, on paljon kivikoita, on selkäkarikoita, vedenalaisia kivikoita, niin niistä voidaan hyvin onnistuneesti saada heittämällä, jikittämällä, kaiken näköisillä erilaisilla vaapuvirityksillä. Se vaapun merkitys tässä lämpöisen veden aikaan, niin se on aika toimiva myös heittämällä. Kyllä. Kuhalle. Ja oikeastaan kaikki, myös nämä ahvenvieheet, pleidit ja tämmöiset vikkelämmät tuotteet toimii ihan hyvin siinä heittohommassa. Mutta uistelussakin varmaan monella tulee yllätyksenä se, että just puhuit tuosta iltaajasta ja välillä jopa näkee niitä, kun rupeaa olemaan purjeita pinnassa, että se on aivan kalvossa. Niin ihmetellään, että miksei kala tartu, että jos se viehe menee yli metriin, niin sä vedät ali. Ali vetää tosi helposti, että siimapituudet ja vaaput sitten semmoisiksi, että ne ui oikeasti kalvolla. Niin kuin, eli ihan pinnan alla just härituski. Kuhallaan silmät siellä vähän niin kuin pään päällä, ei se näe ressukka. Joo, alapuolelle se ei tähden oikein nähdä. Mutta on saavutettavissa kyllä sekä että. Nyt kun ruvetaan etsiin kuhaa tälläin lämpöisen veden aikaan ja meillä on suurin piirtein tiedossa, että todennäköisesti ihan matalassa kuhaa ei ole, eli silloin kun me ei sitä uistimella olla tavoitettu alle 2 metrin vesistä, niin todennäköisesti siellä ei ihan hirveästi niitä ole, niin meidän odotusarvo, että meidän heittokalastus keskitettäisiin siihen sitten 4-6 metrin vesialueelle. Ja yleisesti ottaen, kun katsotaan tämmöisiä matalempia alueita, missä on 2 metriä vettä, niin silloin jos te kalastatte tämmöisiä paikkoja, niin yleensä jompikumpi pakan nää kärki, eli joko pohjois- tai eteläkärki, jos se on eteläpohjoissuuntainen pakka, jos se on taas itä-länsisuuntainen pakka, niin silloin itä- tai länsikärki on yleensä ne parhaat paikat, kun siinä on niin kun myös suojapenkat niin kun moneen eri suuntaan. Eli kannattaa nopeiten pääsee hommiin kiinni, kun keskittyy sen pakan muodon. Jos pakka on pitkämäinen, niin silloin pakan jompaan kumpaan päähän ja mieluummin kumpaankin päähän käy katsomassa. Ja ainakin luotaamassa, tai jos ei ole luotainta, niin silloin ottaa ankkuripisteen siihen 4 metriä ja heittää siitä matala ja syvän puolelle, niin siinä ollaan aika lähellä optimiolosuhdetta monissa vesistöissä. Sitten niin kuhalla on vielä monta kertaa, mitä huomataan, niin kun alkaa joltain tietyltä korolta pureen, niin aika lailla ympäri järveä voi samaan korkoon katsoa, niin ei ihan kauheasti pieleen mene. Kyllä, se on yleensä niin kuin nakutettu, että sanotaan tietysti siinä on semmoisia, pitää ottaa huomioon niin kuin isoissa vesissä, no joo, missä on oikein syviä isoja selkäalueita, niin se kala voi olla niin kuin siinä esimerkiksi 8 metrissä, mutta sitten siinä saman järven sisäselällä, missä syvin kohta on esimerkiksi 10 metriä, se voi olla 2-3 metriä matalemmassa. Niinpä. Et se vähän menee sillä prosentuaalisesti, mutta yleensä juuri näin, että jos on vaikka nyt tällä Kyrösjärvellä esimerkiksi kala on 4 metrissä, niin se on aika lailla siinä 3,5-4,5 metriä, se on vähän joka paikassa. Ympäri järveä, joo. Kyllä. Mutta tosiaan pakasta kannattaa, ei voida kalastaa niin kuin joka paikasta joka paikkaa. Silloin kun lähdetään, meidän pitää tehdä ratkaisuja ja pitää niin kuin oletusarvoja
lähteä kattoon, niin pakoista kummakin päät. Jos se on pyöreä pakka, niin silloin ottaa siitä pari kohtaa oikeaan syvyysalueeseen. Ja siihenkin vaikuttaa vähän muut olosuhteet, että tuulen perässä ja muun perässä kanssa. Joo. Ja sitten tässä on niin kuin hyvä vinkki, että jos meillä on niin kuin tiedossa oletettu kalan syvyys, te rupeatte saamaan 4 metrin penkasta vaikka kalaa, niin silloin helpoin ratkaisu on pyrkiä etsiin semmoisia pakkoja siitä järvestä, missä se niin sanottu lakipiste on 4 metriä. Aivan. Eli silloin kun se matalin kohta siinä pakassa on 4 metriä, niin siihen kun junttoo itsensä keskelle ankkuria ja rupeaa ropsiin, niin ollaan aika lähellä, niin kun, se on kaikista helpoin kalastaa. Kyllä. Ja viehe menee silloin aina eniten niin kun kalan näkökentässä, kun se on tasainen se, niin kun sen oletettu paras syvyysalue. Sitten taas jos kala on 6 metrissä, niin sitten etsitään semmoisia pakkoja, missä se matalin kohta on 6 metriä. Niin silloin me pystytään ankkuroitteen siihen niin kun periaatteessa sen pakan matalimpaan kohtaan. Kyllä. Ja muuten sitten kun ruvetaan kuhaa yleisesti ottaen kalastaan ja etsii niitä kaloja, niin täällä on oikeastaan kartoissa ihan tosiaan pieni murto-osa myös näistä syvänpaikoista. Eli kaikki tämmöiset käyrät, esimerkiksi tässä tulee tämmöinen 6-10 metriin saakka tämmöinen pitkä sarvi, niin näitä pohjakäyriä kannattaa lukea, eli jos ne tekee poikkeavia ulonemia, on siellä luku mikä tahansa, niin ne kannattaa aina käydä tsiikailemassa. Siellä on monesti niiden niin sanotusti ulokkeiden päässä niin matalempia kohtia, ja ne on yleensä tosi hyviä paikkoja. Joka tapauksessa niissä kohdissa niin madaltuu loivemmin. Kyllä. Huomattavasti loivempi se syveneminen ja madaltuminen. Kyllä. Se on juuri näin. Ja tosiaan syvän kalastuksessa varsinkin, niin kuin matalankin kalastuksessa, niin kuha viettää tosi paljon monella vesistöllä pääosin aikaansa niissä savipohjilla. Siinä on syynä sekin, että niitä on paljon enemmän niitä niin kuin paikkoja, yleensä savioptimi syvyydessä olevia savipenkkoja, loivia savipenkkoja, taikka sitten juuri niitä savipakkoja. Kyllä. Silloin kun on kiviprofiilinen paikka, niin siinä on yleensä ongelmana se, että siinä ei ole sitä optimisyvyyttä, hirveän isoa aluetta, vaan siinä on hirveän jyrkkä reuna ja se ei välttämättä ole tämmöisen keskikesän viettopaikka. Että siellä ei ole kuhalla hyvä olla. Niin. Ja se on tietysti vähän vesikohtainen juttu, että niitä ei kannata ihan kirjoittaa niin kuin jos me täältä järvestä saadaan savipohjalta, niin voi olla seuraava järvi, mikä on hirveän karu, että se viettää aina aikaansa kivikoissa. Että se on niin kuin vesistökohtainenkin juttu. No, ja sitten veden kirkkaus ratkaisee kanssa aika paljon, että se, että minkälaisiin niin kuin varjopaikkoihin ne päiväseltään yleensä tuppaa hakemaan, että se vaan sellaisia jostain löytää. Että Joo, se on just näin. Tai sitten menee syvemmälle tai ei mene. Siis se on kyllä kuhaukas. Tässä saa olla varsin erikoinen kala, että 2 peräkkäistä kalapäivää, vaikka olosuhde on aika samanlainen, niin se ei todellakaan tarkoita, että kalat on ihan täysin samassa paikassa. Joo, ja sama homma syvemmässä, niin kuin puhuttiin matalan ahvenen kalastuksesta, tuulen vaikutuksesta, niin tämmöisiä pitempiä savipenkkoja, missä vaan on tasasta vesialuetta, esimerkiksi 4-6 metrin penkkaa, ja kun siihen sattuu tuuli käymään, niin sitä kalaa voi ajautua tosi paljon niin kuin penkkoihin, että kuha on kans täysin tuulen kala ja sitten lämpöisen veden aikaa. Ja se on hirveän kova liikkuun se kala, että voi olla tiettyjä vesialueita, missä on tällä tuulella vaikka kuinka paljon kalaa ja tuuli kääntyy päinvastaiseen suuntaan, niin se koko paikka on niin kuin täysin niin kuin lentokentällä ajelisi ihan hetkessä. Siinä on niin kuin oikeastaan paljon hanakampi jopa liikkumaan kuin ahven tai varsinkaan hauki. Haukihan on varsin paikallinen kala. Kyllä. Syksyllä se sitten taas kylmän veden aikoon se on enemmän niin kuin pisteissä ja tietyn tyyppisillä syvillä pakoilla ja viihtyy paljon kivikkopohjilla ja ne niin kuin sitoutuu periaatteessa niihin paikkoihin. Ne tietää, että siinä on ravintoa sen ympärillä ja se haluaa olla siinä ja ei niin paljon kuluta enää, niin se ei säntäile joka suuntaan. Pyrkii ihan tankkaa pitkää talveen varten. Just näin. Mutta se on jännä katsoa tällä kesälläkin, että vaikka sitä kuhaa niin kun pohjalinjasta ei muuten tavoittaisi jollain vesillä, niin just niin kuin sanoit tuossa alussa, se tulee vähän viileempi jakso.
niin muutamassa päivässä saattaa noin rantapenkatimeistä kalaa taas tosi paljon. Et se, että vaikka jigajan kulta-aika onkin ehkä enemmän sit syssymmällä, mutta siitä huolimatta, niin säätä kannattaa seurata. Joo, ja nyt kun lähdetään kalastamaan tosiaan tällä lämpöisen veden jaksoilla, niin kuin tuolta syvemmästäkin kalaa, ne tuppaa oleen tosi usein. Ne kalat, varsinkin savipohjilla, ne tuppaa oleen pikkusen irti pohjasta. Ne on vielä ongittavissa niin kuin ihan jikillä ja tällä vaappujikausmenetelmällä ja näillä samoilla vieheillä, millä me ollaan nyt kalastettu matalaa ihan tehokkaasti. Mutta kaiken näköiset korkeimmat vapauitot ja tämmöinen tästä jikiä välillä tuodaan niin kuin irti pohjasta, niin ei, ne ei ole missään nimessä huonoja. Ei varmaan. Et se tuppaa oleen aika paljon pelaagisesti, kun pintavesi kumminkin on lämpöisempää, niin se tuppaa oleen vähän irti, mutta ensimmäinen kova pohjoisen puoleinen myteri ja vähän siihen kylmään rintamaan, niin ne on taas pohjalinjassa sitten. Siellä on helminauha pohjassa. Siellä on helminauha pohjassa. Et siinä kannattaa niinku olla, että jos teillä on hyvä kuhapaikka ja olosuhde on sama ja tulee lämpöisiä jaksoja ja tuntuu, että mihinkä ne kalat on tästä hävinnyt, niin jos kalastaa jikillä, niin mahdollisimman kevyellä jikipäällä myös sieltä 6-7 metrin vedestä ja semmoisia vähän korkeampia vapauittonostoja, niin monesti saa onnistumisen. Kuhahan nyt ei kannata kauhean syvältä onkiikkaa, että kun se ei, ole, niin kuin, se ei siedä sitä paineen vaihtelua ihan kamalasti. Että. Joo, sanotaan se 8 metriä alkaa olemaan semmoinen niin kuin melkein maksimisyvyys, mistä sitä viittii onkia pohjalinjasta, mutta nyt tällä kesäaikaa niin ne harvoin tarvii yli 5 metriä edes missään nimessä onkia, että sanotaan 3-5 metriin on aika optimi kesäsyvyys, mistä sitä päästään onkiin, jopa matalemmasta.